Hei, parallaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on NHL 18. Franchise Mode. Honolulu Hawksilla pelaillaan. Ja vuosi 2021. Joulukuun alku. Alkuja kun Fifasta versiopäivitys näköjään asennettu. Hyvä juttu. Ehkä sitäkin jossain vaiheessa sitten palataan pelaamaan. Mutta nyt NRI. Tämä menee sen verran joutusammin. Ja jos käydään katsomassa, että missä tilanteessa ollaan. Tosiaan joulukuun alussa ja meillä takana tiukka marraskuu, missä kuuden ottelun tappioputki, kun siihen tuli sitä ennen hyvä kauden alku. Ja no, nyt on edellinen ottelu 9-2 Vegas Knightsia vastaan. Ihan hyvä peli siellä ja Brook Boeseri vissiin 5 tehopinnaa tohon matsiin taisi olla. Niin siitä on hyvä lähteä jatkamaan. Pelaillaan tässä ainakin toi tammikuu, ehkä tuonne helmikuun siirtorajalle voitaisiin pelata. Ja sit katsoa vähän miettiä sitä meidän joukkuekemiaa, joukkueen kokonaisuutta, että missä me ollaan tällä hetkellä sen kanssa menossa. Sitten jättää jakso siihen. Ja ehkä siinä vaiheessa tiedetään vähän tarkemmin jo sit playoff-paikan kohtalostakin. Mutta lähdetään joulukuusta liikenteeseen. Siellä iso kasa matseja myöskin, niin ihan kylmän viileesti simuloimaan siitä. Aloitetaan Buffalosta jatkoaikavoitto. Tuplamatsit kotona San Jose, Vancouver. Kovia kamppailuja molemmat, ja kun jälleen kerran tulee nämä vähän tyhmiä tämmöiset treidit, missä me annetaan nyt varausvuoroja, kun se on, meidän pitäisi niitä varsinkin saada, niitä varausvuoroja. San Jose voitetaan 4-1, Vancouverille hävitään kirvelevästi maalilla. Ei tommosia diilejä. Tommoisia diilejä me ei hyväksytä. Pitäisi niitä vaihdettavia juttuja käydä vaihtaa, koska siellä varmaan on meillä noita siirtoja. Tai noita varausvuoroja, niin sen takia ne niitä yrittää. Vancouver yrittää Jason Zucharia saada takaisin meidän joukkueeseen. Joo, ehkä ei. Ottava 5-3 voitto, hyvä, paljon maaleja. Eikä vielä, kun se puolustus saatais toimimaan paremmin, niin olisi hyvä. Carolina 2-1 tiukka voitto, sitten rankkari häviö, mutta piste sieltä kumminkin Torontosta. Devilsit kaatuu maalilla. Pekka Rinteen, Juuse Saroksen, Nashville 3-0 tappio, ei hyvä. Boston voitetaan, Raskin joukkue 6-0, ihan hyvä. Ja kykyjen etsiä haluaa lähettää meidät johonkin uudelleen. VHL. Mennään tuonne OHL, otetaan sieltä kans ne hyökkääjät 6 viikkoa. Pienoinen joulutauko, 4-3 ottelun mittainen. Montreal 5-1 sen jälkeen, Colorado 4-3. Anaheim ja Edmonton vielä tähän näin. Joulukuun loppuun pitkä tauko ennen Edmonton kotimatsia. Miten käy? 5-0. Hyvä, sieltä tuli nollapeli. Todennäköisesti se on korpparille, kenelle se nollapeli tuli. Mutta toi kuukausi pelattiin hyvin, siinä ei hävitty kuin 3 peliä. Itse asiassa kaksi varsinaisella pelillä, Vancouverille 4-3 ja Nashvillelle 3-0. Sitten hyviä pelejä 5-0 ja 6-0 voitot, 2-0 peliä tohon. Ja totta kai Montrealista 5-1 myöskin, hyvä meille. Käydään katsoa sitten vähän tilastoja. Andy Dexter edelleen jatkaa hurjassa vireessä. 36 peliä, 47 pinnaa. Ja me ollaan noustu, näinkö mä oikein, että me oltiin noustu meidän konferenssin kärkeen. Divisiona kärjessä ainakin 5 pisteen turvin St. Louisiin. 24 voittoa, 11 häviöä, 1 häviö jatkoajalla. 130 maalia tehty, ja kun katsotaan seuraavaksi eniten on Coloradolla, joka on divisiona hännillä, niin ero siihenkin on 18 maalien verran. Yli 3,5 maalia ottelua kohti tehdään, päästetään alle 2,5 maalia, niin tämä suhde on aika hyvä. Toi kun pidetään koko kauden läpi, niin mä luulen, että ihan hyvää tulee.
Ylivoimaprosentti 33,3, eli joka kolmas ylivoima tuottaa maalin. Toihinkin on semmoinen prosentti jo, että se on aika lailla pelottava jo vastustajan kannalta. Joka kolmas ylivoima tuottaa maalin. Miten se alivoima, onko yhtään parantunut? Kyllä, selkeästi parannusta. Edellisessä jaksossa kun katseltiin, niin oltiin alle 80 pinnan, nyt ollaan jo 83 pisteessä. Tämä prosentissa ton suhteen, niin toi alkaa olla hyvä, ja kun vertaa noihin muihin divisioonan joukkueeseen, niin Wild pääsee lähelle, ja Jetsit pääsee lähelle, muut on aika kaukana tosta prosentista, ja nyt on toi kotisaldokin kivunnut aika hyville lukemille, 12-6-1, ja vieraissa 12-5-0, ja viimeiset 10-8-1-1, niin me ollaan aika hyvässä liidossa. Siis jos katsotaan koko liigan osalta, ollaanko jopa ei olla ihan kärjessä, olla neljäntenä. Tampa Bay menee aika kovalla rytinällä. Yhtä monta voittoa kuin meillä. Arizona on voittanut eniten. Meillä on noita jatkoaika häviöitä tai jatkoaika voittoja, voittolaukauspelejä, niin aika vähän. Niihin verrattuna, niin ehkä sieltä se tulee se muutama piste. Piste, mikä siinä eroa on, mutta aika lailla hyvin joukkueella menee. Miten sitten piste pörssissä? Dexter selkeä ykkönen, 10 pinnan ero Manthaan, joka on toinen, Aho kolmas, Josi Armstead. Börser on tullut hyvin joukkueeseen, 10+21. Aika hyvin siinä kakkoskentässä. Danautti myöskin. Niko Nurmi yllättävänkin kovaa tulosta, 4+11 siellä kolmoskentässä. Ja Paraikko edelleen, se preseason anto odottaa niin kuin pikkasen enemmän. Mutta jos meidän rookien pelaaja Heinar tekee melkein yhtä paljon pistettä kuin Paraikko, niin samassa pakkiparissa ne toki pelaa. Mutta silti ei toi, niin kuin toi Paraikon tilastot ei ole hyvät mun mielestä. Fludikin 4+3, ihan ok siellä neloskentässä, saa peliaikaa kehittyä. Ei ole vielä 80 overallinen, mutta eiköhän se sieltä nousee. Mietin tota Kreidelin pudottamista nelosen ja Fludin nostamista tohon kolmoskenttään, mut ehkä me annetaan noilla mennä. Katsotaan vielä maalivahit. Korpisalo 29 ottelua, 21 voittoa, 1-0 peli. Merzlinski on 1-0 pelin pystynyt pelaamaan. Ja 8-3-4, toi nyt ei vielä lupaa hirveetä toi Merzlinskis. Merzlinskisin tilastot verraten mitä se viime kaudella oli. Viime kaudella oli aika hyvä tommonen backup maalivahti. Sitten jos me kurkataan toi pistepörssi ihan tuota koko liigan osalta, koska mua kiinnostaa nyt todella paljon toi Dexter. Ja se johtaa, Andy Dexter johtaa koko liigan pistepörssiä. Tasapojoilla muuten Erik Carsonin kanssa. Joten aika kovaa tulosta tekee. Tyler Seguin, Steven Stamkos, Johnny Goodrow siinä myöskin. Mutta sitten tuolla Nathan McKinnon on jo 7 pistettä perässä. Aika hyvin on Dexter tämän kauden aloittanut. Jos katsotaan ihan kokonaisuutena niin kuin uratilastoja. Nyt on kolmas kausi liigassa. Ekalla kaudella 48 pinnaa. Viime kaudella 84 pinnaa. Niin nyt mennään jo ihan selkeästi sit parempaan. Jos se jatkaa tota tahtia, niin sehän tekee yli 100 pinnaa tällä kaudella. Toivottavasti tekee. Se olisi aika kova osoitus nuoresta kaverista, 20 vasta. Ja kaikki on 5 tähteä noi jutut. Niin aika hyvin on Dexterin kaus lähtenyt liikenteeseen. Mutta ei viime vuoden palkintoja taidettu katsoa ollenkaan. Mutta eipä niillä ole väliä. Viime kaus oli viime kaus. Silloin tiputtiin Dallasille playoffeissa, ja nyt toivotaan, että me se Dallas pystytään kampeamaan. Tuossa on muuten jännä tuommoinen viikon tauko, mutta ei se haittaa. Tammikuu, Washington, Dallas, Tampa Bay, sillä on hyvä lähteä liikenteeseen, ja Tampa Bay varsinkin liigan kärkijoukkue. Tästä pitää ottaa voitto, olisi melkein voinut olla promo-ottelu, pystytäänkö voittamaan, 6-0 voitto, aika tylyä. Dallasille tosi hävittiin 6-2, nyt hävittiin St. Louisille 4-2. Philadelphia 6-3 voitto, Rangers, meneekö tää nyt vuorotellen voittoja ja tappioita?
Tyler Ennis. Ja neloskierroksen varaus meidän kakkosesta. Ei me tarvita. Me ei oikeasti tarvita. Rangers pitäisi voittaa 7-2. Tylyä. Todella tylyä tilastoa. Arizona 2-0, jälleen 1-0 peli. Detroit Columbus back to back päivinä. Mitenkään. Columbusille hävittiin viimeksi. Pystytäänkö nyt kääntää se ja voittamaan? Ryan Suter ja Bretsin neljännen kierroksen meidän ykkösestä Hinoutista ja kakkosta. Ei pysty. 3-0 voitto, hyvä. Pystytään kääntää Columbustakin vastaan, että ei hävitä kaikkea. Kingsille harmittava tappio. Lucas Pisa. Ei me tommosta tarvita. Ja me tommostakaan tarvita. Kaksi tappiota putkeen, miten Kälkäriin vastaan. Tulee kolmas tappio putkeen. Nyt onneksi toi tauko tuli tohon kuun viimeinen ottelu Winnipegia vastaan. Pitäis voittaa. Pitäisikö laittaa Venäjälle noita katsomaan vai? Jenkeissä on. Mun pitäis käydä katsoa oikeastaan, että mitä kannattaa, missä niitä hyviä pelaajia on. Mä otan tuolta VHL:stä nyt puolustajat. 6 viikkoa. Saadaan vähän pakkikalustoa sinne. Pystytäänkö Winnipeg klaarjaamaan vielä, kun näitä vaihtoja tulee? Sharks antaa 2 varausta. Meidän top 6 pakista, jolla ei ole sopimusta. Ja meidän 7-kierroksen varauksesta. Kokeillaan vähän muokkaa tosta. Mä haluan katsoa, minkälainen toi kuukka on. Top 6 pakki. Ei mikään ihmeellinen. Toi voidaan melkein antaa, mut mä en nyt tota neloskierroksen varausta niille halua antaa. Tohon diiliin mä voin lähteä. Ei sitten. Menisikö ihan päittää neloskierroksen varaukseen toi? Ei. Ei sitten. Ei sitten, jos ei kiinnosta. 1-0 Winnipegille. Voi dammit. 4 tappiota putkeen tohon tuota tammikuun loppuun. Ei hyvä. Sitä ennen kumminkin hyvä pompsi tossa noita matseja, mitkä voitettiin. 3-0 peliä tohon kuukauteen, niin ihan hyvä. Hyvä sinällään sekin. No ei jäädä siihen tuleen makaamaan. Simmataan, itse asiassa käydään ylläpitämässä ensin tuolla. Ylläpitohommia. Varat eivät riitä. Oikeesti. Meidän budjetti on kaikki käytetty, kun mä päivitin noin. 5 tähden kiskat on nyt meillä. Arena budjetti on tota. Pystytäänkö me toimintabudjettia vielä muokkaamaan? Me pystytään ottaa tuolta. Otetaan kaikki muu pois. Saadaan vähän vielä tonne arena budjettiin. Arena budjettiin rahaa. Varat ei riitä siltikään tonne ylläpitämään. Ei oikeastaan ollut mitään hyötyä. No tietysti myymällä voidaan korjata nytten. Se on se viimeinen, mitä taas pystytään tekemään. Harmi homma sinällä, että meillä on rahat on vähän vähissä. Fanien tyytyväisyys on luokkaa 90, pukukoppikemia 70. Tää on kyllä aika tiivis kuukausi, tää helmikuu. Helmikuu, mutta lähetään. Siis tähän mä haluan tehdä yksi muutos meidän pelaavaan kokoonpanoon. Mä nyt haluan sen tota Floodin. Floodi on noussut 82, mikä on oikeastaan aika hyvä. On vissiin pelannut ihan hyvää. Mä haluan nytten vaihtaa noitten paikkaa. Nostan sen Floodin tohon Emelinin ja Nurmen kanssa pelaamaan. Liisisikas Kreidel on sit toi neloskenttä. Muutenhan tässä ei. Jossain vaiheessa varmaan toi Jemelin voisi ottaa ton Donaldin paikan. Se ei ole vielä vakiinnuttanut oikeastaan paikkaansa tossa. Ja sitähän meillä on Rasmussen tällä hetkellä se ekstra hyökkääjä tuolla, mikä on nyt ihan selkeä. Ihan selkeä puolustuksessa. Tarviiko. Miten tuo Bouillot on pelannut? 6 plus 6.
Plus miinus on 10 plussalla, mikä on ihan hyvä. Heidar plus 14, 13 pinnaa Paraikkolla. Plus 10, 19 pinnaa. Et ihan niin kuin hyviä tehoja. No Gardiner tietysti plus 4 vaan, mutta pelaa vähän vähemmän tossa. Chabot ihan ok ja Josi totta kai meidän ykköspakkina pakkina tuolla. No en tiedä. Parantaisiko se Heidarin pelaamista, jos se vaihdettaisiin tuohon ykköspariin? En usko. Sitähän meillä tietenkin olisi. Meidän pitäisi sille Timothy Liljegrenillekin antaa peliaikaa, mutta tällä hetkellä tämä on aika solidi tämä meidän joukkue. Ei tehdä kuin tuo yksi muutos. Mä nyt haluan nähdä, miten se Flood pelaa siellä kolmoskentässä. Parantaako se sen pistetehtailua? No siinä mä otan tuohon toiseen päivään. Toivotaan nyt, että meidän saadaan tappioputki poikki kyllä heti siihen alkuun. Sieltä Larsson. No tää voi olla jos... Mut tarvitaanko me sitten taas oikeesti Larssoniakaan? Ei. Koska meillä on aika hyvä se puolustus ja mä en voi ottaa tuommoista todennäköisesti yhden suunnan sopimuksella olevaa pelaajaa tuohon puolustukseen. Florida. Sasha Barkovin Florida. Rankkari tappio. Siellä Barkovi pyöritteli meidän maalivahit vissiin rankkarikisassa omilla kikoillaan nurin ja tuli kuokkaan. Ykkös- ja kakkoskerroksen. Ei tämmöisiä vaihtoja voi hyväksyä. Vanha mestari Chicago. Miten käy? 7-1. Oho, nyt on aika... No joo, ne halusi sen Floodin ja ykköskierroksen varauksen Barsalista, Ledistä ja Tiernistä. Siellä tulisi aika paljon rahaa meidän palkkoihin. Mitä se tosta tulee? 14 miljoonaa. Ei kiitos. Minnesota Wild. Sieltä on suomalaiset lähtenyt ja heti peli paranee. 2-0 kuokkaa meiltä. Vegas Knights 5-2. Nyt ei ole ihan 9-2 luvut, mutta kumminkin aika kovaa työtä. Buffalo 3-1 voitto. San Jose kaatuuko se? Kyllä 4-1. Vancouver kaatuu jatkoajan jälkeen 4-3. Kanadan kiertue jatkuu Ottawasta ja sieltä myös 4-1 voitto. Ei kiitos tuommoista diiliä. Carolina Hurricanes, miten käy? Teuvo Teräväisen ja muiden suomalaistähtöisten joukkoja sieltä hyvin. Ja Ahon entinen tietenkin. 3-0 voitto Torontosta 6-2. Promo Night New Jersey Devils siellä Manhattanin kupeessa. 1-0 tappio. Aika tiukka matsi ollut toi. Ei jokaista matsia tietenkään voi voittaa, mutta noi kirvelee noi maalin tappiot totta kai. Ja varsinkin kun ei pystytä meidän tehohyökkääjilläkään tekemään yhtään maalia, niin on aika kurja. Ja jatkoaika tappio Predatorsille. Ok. Ja hylkää. Annan Bostonista 4-1 voitto kumminkin. 41-18-4. Me ollaan jo nytten... Pitäisikö meidän... Kyllä mä luulen, että meidän varmaan kannattaa simuloidakin tuon kausloppuun, niin jätetäänkö tähän vähän tämmöstä mietinnän paikkaa. Meillä on tätä ylläpidettäviä, olisi tuolla ihan törkeästi, mutta kun meillä ei sitä rahaa edelleenkään ole. Me ei olla vieläkään kumminkaan varmistettu mitään jatkopaikkaa. Mut mä luulen, että se ei kovin kaukana ole. Ei olla voitettu omaa... mennään katsoa tuolta konferenssi. Mä väärään konferenssi vielä. Ei olla edes varmistettu konferenssi voittaa, ei divisiona voittaa, eikä varmistettu pudotuspelipaikkaa.
Mutta aika selkeästi, kun 20 peliä jäljellä, tai 19, jos tarkkoja ollaan, niin kumminkin 86 pinnaa. No siinä Arizona samoissa pisteissä. Me ollaan voitettu yksi matsi enemmän, niin sen takia kärjessä, toi on niin kuin mahtavaa. Meidän päästettyjen maalien keskiarvo on tippunut entisestään. Toi on pikkasen notkahtanut alle 3,5, mutta onhan toi ylivoimatehokkuus laskenut snadisti alle 30%. Alivoimatehokkuus on kyllä ihan liigan kärkiluokkaa. Kotona 29-3, vieraassa 21-9-1. Eli taas ollaan pelattu hyvää peliä niin kotona kuin vieraissa. Ollaanko me koko liigan kärjessä? Kyllä. Tasapisteistä siinä kolme joukkuetta taistelee siitä. No ei tuota Tampapeita voi laskea pois, kun se on 3 pistettä ja Flamesitkin 4 pistettä. Sanotaan, että se on 5 kauppa toi runkosarjan presidenttitrofin voittaminen. Ollaan ihan hyvin siinä tilanteessa. Siinä tilanteessa, miten Dexter, 77 pinnaa 63 matsiin, on aika kovaa. Anthony Manttakin tehnyt 60 pinnaa 63 ja Armstetti nousu Aho ohi. 56 pinnaa 63 matsiin. Aholla 54. Bösarille hyvä ekakaus meillä. On siellä 46 pinnassa. Niko Nurmikin 29 pinnaa ruukkiena. Heidar 17 pinnaa tuolla ruukien pakkina. Fludikin noussut 16 pinnaa. On pikkasen miinuksella, mikä on harmittavaa. Harmittavaa meidän kannalta. Sitten jos katsotaan maalivahdit. Korpisalo 50 peliä, 34 voittoa, 5-0 peliä. Ja Merzlinskiskin pelannut nyt jo 15 matsia, 7-5-2. Ihan ok, torjuntaprosentti noussut yli 90, mikä on oikeastaan suotavaakin. Sitten meidän katsotaan meidän ruukkiet. Katsotaan itse asiassa koko liigan ruukkietilasto, mihin noin meidän pelaajat menee siinä. Ai, Joe Veleno on ruukkie. Selvä. Ootappa, minä otan kupin hörpyn kahvia tähän väliin. Joe Veleno on ruukkie tässä vaiheessa. 22 vuotta. No okei, okay, ehkä se on pelannut sitten jossain muualla. Zico Manis, Modano, Tippett Hemingway. Nurmi on meidän parhaana tuolla. 20, no onhan toi Velenosta ihan järjettömästi perässä. Mutta onhan tämä ihan eri tason kaverikin tuo Joe Veleno tässä. 87 overall. Nurmi kumminkin vaan 85 overall. Ei nyt paha. Siihen nähden, ja rooli varmaan pikkasen eri. Nurmi pelaa meille kolmoskenttää, alivoimaa. Niin ihan erityyppinen pelaaja. Mutta yllättävänkin hyvin meidän pelaajat on edustettuina tuolla. Ja tää on jotenkin niin surkuhupaista, että Erik Karlsson johtaa pistepörssiä 80 pinnalla puolustaja. Kuka muistaa, koska viimeksi on jaha. Meillä on näköjään sitten toi capture cardi on jäätynyt. Eipä hätää mitään, eihän se meidän capture cardi mihinkään jäätynyt ollut, vaan se oli vaan tos mun kuvaruudulla jämähtäneenä. Joten en mitään, mä käynnistelin sen uudestaan ja tein jo ton edellisen pätkän videoni. Ei ollut jäätynyt, mutta joo, kuka muistaa, koska viimeksi on puolustaja johtanut NHL:n pistepörssiin. Se ei oo ihan tavanomaista. Ennemminkin siellä normaalisti on nämä sentterit, jotka sitä pistepörssiä hallitsee. Meidän pelaajista Andy Dexter on nyt toisena pistepörssissä. Pisteen edellä Tyler Seguinia ja pari pinnaa Sidney Crosbyn edellä. Sitten on Patrick Kane, Brandon Saad, Jamie Benn, Taylor Hall, Clayton Keller. Tää taitaa olla ruukie kanssa. Tää ruukie on siis toi luotu pelaaja. Töys Veleno. Veleno ruukkiena tuolla, joten en mä tiedä oikein. No New Jerseyn ykköskierroksen varaus 2018. Ehkä se on sitten myöhäisherännyt. Ja se on vasta nytten annettu sitä peliaikaa Joelle tuolla.
Pasioretti, Johansson, Kalchenjukki siellä myöskin, Tavares, McKinnon. Missä löytyy suomalaisia? Patrick Laine, pelaako se vieläkin? Pelaa vieläkin Winnipegissä 2-3, 62 pinnaa. Tonjos saisi treidattua tuohon meidän joukkueeseen vielä johonkin kohtaan, niin olisi aika hyvää. Tuossa pyörittelin itse mielessäni myös tätä Anthony Mantta muuten samoissa pisteissä, eikö itse asiassa pari pinnaa tuota Patrick Laineita perässä pistepörssissä. Niin sitä mä tuossa itse pyörittelin, että jos ja kun toivottavasti tällä kaudella voitetaan toi Stanley Cup, niin mä luulen, että sitten pistetään tää save jäähylle ja katsotaan siihen joku uusi franchise mode tilalle. Saatte sitä sitten joukkuetta siihen äänestää, millä aloitellaan. Tai sit kun mulla soppari loppuu, mä en tiedä miten mulla toi Honolulun kanssa soppari oli, niin sitä voidaan yrittää. Tai sit kun oli siirto, tuolla omistajalla toi siirtohalukkuus joukkueelle välillä aika kova, niin se voisi olla kans. Tässä tutkailen näitä meidän sopimustilanteita ja täällä on aika kovia RFA-sopimuksia. Katsotaan itse asiassa täällä, me nähdään mun mielestä paremmin täältä. Jos me lyödään tohon noin. Täältä loppuu aika kovia RFA-sopimuksia. Näille melkein pitäisi kaikille tarjoa lisää rahaa. Ja no meillä on 16 miljoonaa tuohon palkkakattoon rahaa. Niin se riittääkin ihan hyvin. Rasmussenillekin voisi tarjota. Miten se muuten pelasi viime kaudella? Kolme kautta NHL. Viime kaudella 26 pinnaa. Ei se paha on, mutta tälle kaudelle ei löydy tilaa. Puljo on, pelaa työpaikkansa puolesta. Mun mielestä se on tällä kaudella onnistunut aika hyvin siellä kolmosparissa. Toki tohon tietysti sitten voidaan antaa tilalle peliaikaa jollekin muulle. Jos katsotaan, meillä on täällä sitten Smelenski on ainut, kenellä on loppumassa noilta RFA:lta. Ei, on täällä muitakin. Liljekreeni on se yksi. Se voi sitten Puljon tilalle sitten tulla. No, Dodgin ei tykkää yhtään. No, Dodginin melkein voisi treidaa. Yrittää saada siitä joku siirtovuoro nytten, koska se, ja Jaskin myöskin. Ne ei oikein tykkää tuolla ressuissa olla. Minkälainen tää Tierney on? Tällekin voisi antaa jossain vaiheessa peliaikaa. Meillä on aika hyvin näitä kehittyviä nuoria pelaajia tuolla AHL:n Alpaköökin puolella. Mutta muutama semmonen kova soppari, mikä on loppumassa, tai niin tuossa pääkokoonpanon puolella on kaikki nämä meidän tärkeät miehet. Siinäpä ne sitten taisi ollakin, ei siellä muilla ole. Ja tuo Buljo tosiaan, jos se tuohon miljoonaan suostuu, niin mä voisin sen pitää tuossa vielä, tai sitten Liljekreeni, mutta käydään katsomassa nyt, jos me saataisiko me tähän vielä joku treidi tähän videon loppuun? Tuosta Dodginista. Olisiko siitä joku kiinnostunut? Käydään katsoa muuten toi sarjataulukko ihan sillä, että sen pohjalta vois ajatella sitä vaihtojoukkuetta, että saataisiin sieltä maksimaalinen hyöty diilillä. Toki arvallahan se menee sen järjestys sitten loppuviimeen, mutta parempi. Jos katsotaan tämän, no Golden Knights, Avalanche, Rangers ja Bruins aika yllättäviä joukkoja, Chicago myöskin. Golden Knights, Avalanche, lähdetään niistä liikenteeseen. Dodginillä ei vaihtoarvoa juurikaan ole. Katsotaan no nääkin olisi kiinnostunut. Me varmaan joku, jos siellä on vastavuorosta joku pelaaja, jolla ei vaihtoarvoa.
täällä paljonkin. Carey, Calvert, vanhoja pieruja, Hayden, keskushyökkääjä, minkälainen kaveri. Oho, John Hayden, voimahyökkääjä, puolustavampaa kaveria. 9+9 tänä vuonna. Onko se AHL puolella? Ei, NHL:ssä on päässyt pelaamaan. Minkälainen? Onko se kahden suunnan sopimus? Ei, yhden suunnan sopimus ja yksi vuosi jäljellä. Ehkä me semmoista ei voidakaan ottaa tohon yhden suunnan sopimuksella olevaa kaveria. Näillä rupeaa sitten vaihtoarvoja nousee. Katsotaan se Golden Knightsin varausvuorot. Varmaan tuo kolmos, jaha. Okei, no sit me otetaan sieltä joku, me annetaan niille. Kutonen. Ja otetaan sieltä joku niistä jämäpelaajista. Kuka sieltä? No Lauri Korpikoski. 3-5. En tiedä. Tääkin on yhden suunnan pelaaja. Tossa on Samuelsson, 76, kahden suunnan. Alle miljoona soppari. Tollaan voitais lähteä ehottamaan hylättyä. No okei, jos me lyödään tonne, ei kutosta, vaan lyödään vitonen. Vitonen, riittäisikö se sitten? Ei. Mitä jos me löydään tohon samaan diiliin se Jaskin, koska Jaskinilla on, tai itse asiassa otetaan Dodgin pois, Jaskinilla on parempi vaihtoarvo. Ja nyt mä luulen, että me saadaan tohon vaihdettua se kutonen varausvuoroksi. Luulen, että tää jopa voisi mennä läpi. Ei. Miten se vitonen sitten? Ei. Aika jännä. Jos mä sen dodgin, niin sit siihen vielä laitan. Saadaan saman diiliin molemmat. Niin joo, sit niillä menee yli, totta. No okei, katsotaan sitten joku toinen joukkue. Katsotaan vaikka, missä tilassa Boston on. Tai Rangers, se oli siellä alhaalla kans. Jälleen rakentaja, niillä on kyllä joukkue täynnä. Boston, Avalanche, niilläkin on joukkue täynnä. Nää voi yhden pelaaja ottaa. Jos ne on Jaskinista ne on kiinnostuneita. Varausvuoroja näillä. Entäin tuo kolmonen? Menisikö tää päittäin? Joo. Arvo on liian pieni. No jos mä annan niille 7. Annan 7 kolmoskerrosporauksesta ja Jaskinista. Hylät. Niin nää ei mene tälläkään päittää, ei. Mitä jos sinne löy sen Dodginin kanssa? Dodginin löy tohon samaan diiliin ja sitten... Sit katsotaan täältä joku... kahden suunnan sopimuksella oleva, koska... Nää on kaikki yhden suunnan. Yhden suunnan pelaajia. 6-8 listan. AHL top. 6 voimahyökkäjä. No tää on tommonen. Menisikö toi läpi? Kyllä vaihto hyväksytty. Näin.
Mitäs me kokoonpanoja joudutaan muuttelemaan? AHL vai? Parhaat ketjut. Näin. Toivottavasti se ei muuttanut muuten NHL-ketjuja parhaaksi. Ei, nämä on pysynyt samalla. Hyvä. Hyvä juttu. Nyt saatiin ne pari vaihtoa siihen. Mä luulen, että tähän on hyvä lopettaa tämä jakso. Tuli pikkasen pidempi kuin ajattelin, mutta tuskinpa tuo nyt ketään haittaa niin pahasti. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, niin me palataan asiaan jälleen seuraavassa jaksossa, jossa palataan sitten kaus loppuun ja katsotaan tilastot ja vähän sitä, että kuka se meidän vastustaja playereissa sitten on, koska playereihinhan me nyt ollaan menossa, se on ihan selkeä, mutta pystytäänkö voittaa presidenttitrofi tänäkin vuonna? Mun mielestä viime vuonna voitettiin. Ja mitenkä Andy Dexter pärjää tuossa parhaan pistemiehen tittelikamppailussa, että saadaanko pokaaleita enemmänkin kotiin, niin palataan niistä lähtökohdista seuraavaan jaksoon, niin se on kiitti seurasta, morjens!